Tänään aiheenamme on hunajan metsästys, hunajan haku. Ajamme Namphyngiä. Namphyngit ovat täällä korkealla bambussa. Katsotaanpas kuinka tästä selvitään. Oh, moddängejäkin tuli jonkun verran sitten. Ja tietenkin tässä, ai saatana. Moddäng. Saapas nähdä, mitä tästä tulee. Siellä meidän narini nuijii pyngiä. Hunajavarkaissa siis ollaan. Saa nähdä, mitä tapahtuu. Oi. Ja jokut roksuttaa ja raksuttaa. Ennen se vaan menee pampupuukasaa. Sieltä se tukevasti sandaaleilla, turvalaitteet kunnossa. Siellä syttyy nyt savuke. Sytytetään savuke, että saadaan savua sinne hieman. Ei näy vielä. Jaa, ensimmäiset kyllä näkyy tossa. Minä näin. Ai saakeli. No. Tällaista viidakkoa tämä. Oho. Selässä menee kaimottia. Ai. Tai siis noita mitä moddängejä. Punaisia muurahaisia puree niin perkeleesti. Tilanne on stabiili. Mitte ei tapahdu. Polvet huutaa armua. Aika turvallisen tuntusta on touhu. Heinä lähti sitten mehiläisparvi liikkeelle. Mukava olla ilman paitaa. Sieltä tuli veitti alas. Sieltä tulee hunaja, kennukka. Jaa, pitäisikö minun tulla hakemaan? Ei, riitä. Hunajat ja ei kun pako. Jumalauti. Tällainen möllikkä sieltä sitten anastettiin. Annetaan Ärinille iloinen hunajan varas. Näin kävimme varastamaan hunajaa. Päätämme lähetyksen.